Tää tapaa. Avatkaa se vitun kansi. Avatkaa se vitun kansi. Stop fighting it. Stop fighting it. Stop fighting it. Vittu fucking. Onko se niinku high school bullying? Vittu. Loppuu tää Haksaa jännes. uudestaan. Minun! You're free. Äiti! Oi saatana. Oletko sä ittees? Pois siitä. Ai! Mitä mä tein? Mene vai ai. Vittu, restrain him. Vittu Restrain him. Restrain him. Se Kaatako munkille että vittu ase. No niin, restrain him. Yes. Into the toilet. Mihin se vittu pyttyy? Ei mitään skipini toiletti. Mitä vittu? Whatever, mennään. Vai, mä otin damagea jostain, mitä vittua? Mistä mä otin damagea? Onks meillä energiaa loppunut? Ei oo. Okay, time to go, hey. Time to Let's go. get the fuck out. Fuck this oikeesti. Those Oh my fucking god. notes tai hei. Those Those fucking notes tai hei. hei. Vittu fucking cocks. Oh my god. Tää oli erittäin hyvä idea. Vittu. Täällä on luuranko ja... Fucking fuck you. Get the fire! Get me on Oh there. god! Grab me. Jesus Christ! Kiitos. Mä otan medium itellä. Wait, tää on uusi. One human grenade. You'll have one strangely realistic 2B sex doll, mysteriously. Max sanoo, hetkinen pojat, I got some business to attend to. Vittu, we don't see it for a while. Suljet on loukoin. Come. Okei, joo, antakaa Ilpolle pikku. Okei, sä tähän stand still. Mulla on se, nyt sitten hello. Katso alas. Mä annan sulle yhden one of my... Thank you man, thank you. No niin, let's go. Okay, we're geared up now. Miten meillä menee näin hyvin, niin mä oisin odottanut. Sä sanot ton mut niinku... Meillä on master. Me metageimataan. Se on parempi pitää alhaalla kiinni. Okay, grab that shit, pojat. Oi Jeesus. Ja Via on hälles. No niin. Vittu Together Jukkatalo muutto vitu. Oi. Lukee pesukone. Niin. Kokonaan päällä. Noni. Oh no. No niin. Älä. Miekko on liian painava, help. Ei, älä huolehdi miekasta, ottakaa se vaan pois sit tieltä. Oh. Not even close, baby, not even. It just works. We did it. Paljon Oh tulee my mennä god. Holy mother of 40 000! Vittu fucking. Putte sut kun I'll kill you! I'll kill you! Oh, sir, get down! Stand still! Sir, get down! Pysy paikoilla! Active shooting, please, älä pysy musta kaukana! The rage virus! Vois ottaa haulikko. Meillä ois vakaa haulikko. Don't fucking... Ei sitä tuu mitään, jos me otetaan haulikkoa. Miksei? Voi ampua joku sille. Ei oikeassa paikassa ampua. Don't get the fuck! Kill him! God! What the fuck? Sivulla se ohjaaja! We got him! With the friends secured! Hei Ilpo! Otapa tää haulikko sinne ylös. Otapa tää haulikko turva. Se varmaan voi vaan laittaa sinne. Hiirirullalla voi vie kauemmas se siinä. Ei oo Clementin. Joo. Missä se vittu nyt on tossa? Onko Max kuoli? Joo, no joo, me ammuttiin se in the struggle for the gun. Vittu. Oh! Jesus Christ! No niin pojat, me lähdetään nyt. Ei nyt olikaan tapa, ei. We're Ei leaving. se tappanut.
Jesus Christ. Jumalauta, Holy mun vittu kaikki vittu fucking struggle HP. for the firearm. Oh, me lunging for the officers vittu the fire sidearm. No joo, vittu Vittu mä tulin doing the Rage traffic stop. Virus, kun mä... Ainakin se oli hyvä. Mä syön laskelta. Sä kuulas jo pojat. We are killing it. Herra jumala fucking... Vitun ääliö. Kuka vittun päälle? Hypixel bit. Hypixel bit. Ois se joskus todella. Ei, kun tää on pikemminkin se... Voi vittu! Oh my god! Oh my god. Dude, voi vittu! Take his fucking head, voi vittu! Voi vittu, munkki, teiks sä ton? Ei ollut minä. Oi vittu, you bastard, oikeesti. You killed him. You killed him. Ei ollut minä, en tiedä mistä puhuu. Sä pojat revattu. Kohta päästään kuulemaan Maxin huuto. Of course. Ei lähde vittu. Hyvä Ui se on, saatana. kyllä me saatiin. Just. Welcome back, boys. I've been given flesh. Joo, se teidän episodi oli vähän tragic kyllä. Älä vittu mulle. Boy. Boy. Varo. Run. Voidaan ehkä yrittää saada se tänne. Man. Joo. Okei, näin. No. Hyvä se on. Okay, cool. Mä en nähnyt täällä mitään, mutta there's like fucking nothing here. Careful. Fuck. Se vittu pää on joku mennyt jokaista. Se, don't worry, se laskee, että se on tossa kartissa, et saa... Oh my god. No. Yksi meistä on missing. Fuck it, meidän pitää me tarvitaan nää. Me saatetaan olla 2 viikkoa elossa. Joo. There ain't no choice. Pysy, se on sisällä. Joo. Laittaa Älä sille. vittu. Älä vittu. Se oli fine. No. I get uncomfy. Hei vittu. No tää oli Okei, no. Ei me voida muuta. Ei oo pakko. Hey boys. Fuck. Oliks se munkki kuollut? Max tappoi munkin ja jätti sen pääsvalloille. Ai. I would never do something like cock! that. I would never. Vittu! I would Oh never. my god, koska se oh Better my not push god! me into... Olisiko kannattaa puskemaan kuiluun? Niin. Okei. Oh no. Täällä on tää tyyppi, joka tulee hittaasti ja vettää sua päin. Fuck. Auta. We gotta move, act fast, act quick. Anteeksi, oi vittu. Tuossa No. katoo rajasta. No. No, meidän pitää pystyä vai mitä? Okei. Shh, vittu tää. Hello, Hei. guys. Hei. Aha. Oh my goodness. Mun munkin pää. Mä Vittu, went through hell and back. mä haen tän niin. Max? Joo, Siinä on aika. Ako. Siinä on aika. Joo, already. NYT nyt. Laita se siihen hedet. Noi. No nee. Welcome. No nee. Ja meidän tax returns, se toinen pussi oli siellä, kuinka paljon siinä onkaan, en tiedä. There'll be some Tässä on money 5 there. tonnia. Eli meillä on 5 tonnia. 10 tonnia tässä, very nice. Saako se toho kulmaan?
Yes. Siinä pyssy. 23 000. Joo, me mennään tonne. Se on tässä varmaan. Jätkät hei. Ai vittu. Jätkät hei. Oi saamari. Mua kämppäs se vitun pää. Kiva. Yntät fucking päätä tai hei. Niin. Our fat riches are coming with us. Oliko siinä 3 päätä vai 2? 3. Okei, good. Me saadaan kaikki. Täällä on... Oh shit. Saadaanko me se kaikki siihen? Ei! Fuck! What? Mitä? Ilpo? Mitä? Fuck! Ei, Fuck! mitä? Get it! Mitä? Se rahapussi meni sen päälle, se kuoli! What? Ilpon päälle putosi se raha. Se kuoli. Ette ees vittu levannut sitä! Koska me ei saatu Jätkä, sitä mitä siihen! Me ei löydetty sen päätä, se oli täällä oikees reunassa. Niin miksi ette kattoo, että se oli siinä? Koska me ehti, me oli 3 sekuntia. Okay, let's move, boys. Rosta onia. Fuck, dude. Jos tää kääntyy Move your friend. Vittu. I can grab it. Mitä käy jos mä... Elää vittu! Se oli funny. Ei, se on siinä. Niinku, what are you supposed to Joo, se do? on siinä. Joo, se on siinä. Fuck. No niin, boys. The battle of the century. Joo niin, nyt voi vittu. No niin. Get ready, cocks. You we fucking go. cocks that I hate. You fucking cocks that I hate. You fucking... That fucking bird that I had. Ei! Mitä vittu? Mitä bullshit? Mitä vittu? Okei. Okei. Get over here. Fuck you! Bruh. Mä lensin Get heti. out! Mä lensin vaan vittu heti. Mä palusin jostain. Vittu bullshit. Fuck you! Ai se shrinkkaa noin vitun kovaa. Get Damn. out! Get out! Fuck you! Oh my fucking Ilpo. Just you and me, buddy! Just you and me, buddy! Fuck you! Get the fuck out! Get off the stage! I will be king! I will be king! I will be king! No! Fuck you! A good game was had by all. Good game. Ai vittu. Vittu hyvä.